Okei, Slice-hevosten esittely today. Okei, mä nyt sitten aloitan orista kautta ruunista. Sitten täältä nyt ekana Rocky. En muista, että tuota on siis ori. Ja tää oli siis uskottu jalka. Ei siitä sen enempää. Sitten tulee Ripa, eli Risto. Kisaponi, en muista just nyt rotua, koska olen unohtanut sen. Mut joo, taisi yksi mun lemppareista. Siis mä en käyttää, kun täällä ei oikein messaa tulla, mutta joo. Sitten tulee Nalskukka. Nalsku. Tää on yksi kans mun lemppareista, koska Nalle on ihana. Täällä menee kivasti satula ja tää on tosiaan siis ruuna. Nalle nyt sitten pyörähti. Mut joo, ei sitten enempää. Ja rotu on vuonohevonen. Täällä on nyt pientä actionia sillä, että jos miettii, että täällä on ollut just äsken Veera ratsastamassa, mut joo, se ratsasti Bambulla. Bambu on yksi mun uusimmista maalatuista hevosista. Mä otin semmoisesta tämmöisestä hevosesta tähän Bambu-versioon. Tän nimessä oli alun perin Häfli, mut sit mä maalasin tän näköiseksi. Ja sitten tästä oli Bambu. Sitten tulee meidän kouluhevonen Silver. Ja sitten toi Bambu tosiaan oli ruuna. Ei! Ori. Tässä on sitten taas meidän ori. Silver. Hyvä kouluponi. Tai se, että se on niinku kouluhevonen. Ei mikään poni. Mut joo. Tää on nyt sitten viimeinen ori. Kautta ruuna. Nyt mennään 4 eri yksityistarhaa ja niissä on 3 hevosta ja 1 on 2. Mennään tähän ekaan. Sieltä siis löytyy, mun vähän sattuu, mutta joo. Löytyy 2 varsaa. Ja löytyy ensin muru kautta mysli, tai siis meillä mysli, koska meillä on aikuinen muru. Ja no tää on vähän kulunut, koska tää on susta vanha. Mut joo, ei siitä sen enempää. Sitten löytyy Ande kautta Ande-Liisa. Tää on siis, tää ei virallisesti kenenkään oma varsa, että tää on vain jostain tullut. Ja sitten se päätyikin tälle tallille. Mun silmä oikeastaan tuliko. Mun siis silmä kirvelevä, mut joo. Tää on siis niinku normaali Ande-Liisa. Pikkusettis. Ja mun silmä kirvelee. Mun onneksi kevätjuhla. Sitten tulee meidän aikuinen muru. Enkä muista rotua. Tosiaan tää on mutta okei, ei sitäkään enempiä höpinöitä. Mennään 2 hevosen tarhaan. 2 hevosen tarhasta siis siellä löytyy Flikka. Ei muista rotua, se ei sitäkään sen enempää. Ja jolla on siis pieniä taustatarinoita, jotka mä kerron erikseen jossain toisessa videossa. Mun silmää näyttää vitusti. Vitsi. Kirjoilen, mut joo. Löytyy Tuisku. Tosiaan, tää nimi on siis tullut vaan jostain. Tää oli siis jouluna tullut joululahjana Areenan mukana, mikä on tien takana. Mut ei siitäkään enempää, koska en muista hänenkään rotuaan. Niin kuin tosiaan puhuin niistä taustatarinoista, niin Ande-Liisalla on sellainen, Bambulla on sellainen ja Rockilla on semmonen. Ei siis sen jalan menetyksestä, vaan ihan toisesta tietysti. Sitten löytyy meidän varsa Pilkku, jonka nimen on itse asiassa ehdottanut aito Vennysleistalli Rambolta. Miettikää sitä. Ei, no cap, oikeasti on ehdottanut. Ja jos mä saadaan joskus mennä komaamaan videon, niin bonjour vaan. Mut joo, täälläkin on semmonen pieni taustarina, ei mitenkään semmonen ihmeellinen. Mut joo, seuraava varsa. Tuleekin mitä oli viimeinen varsa Brownie. Tää olisi ollut 3 eri hevosta. Joskus tää on ollut ensin Maul vissiin, en muista. Pikkusko joskus kirjoittaa vaan Mauliksi, mutta mä en pitänyt sitä Maulina. Sitten oli Luka ja nyt tää on Brownie. Tää on siis niin maalattu 2 kertaan. Et ei siitä mitään, mut joo, tälläkään ei ole semmoista erikoisempaa taustarina. Tämmönen ihan basic pieni jännittävä taustarina.
Vaikka voi kerroa erikseen jossain videossa. Sitten löytyykin Star, niin ihan oma kunnon hevonen. Mun lemppari. Ja no, tälläkin on semmonen pieni. Tehdä ei mitenkään erikoinen taustatarina. Tämä viimeinen kolmiotarha. Ja silloin olisi kaikki aikuisia tammoja, että ei siinä mitään. Löytyy Freija. Ei taustatarinaa, ei mitään erikoista. Jarruttu friisiläinen. Löytyy Frida, ei taustatarinaa ja friisiläinen. Sitten tulee itse maalattu. Löytyy Princess. Tää on siis Freijasta maalattu. Mutta meillä olisi kaksi. Meillä olisi ollut kaksi Freijaa. Niin oli pakko maalata sitten Princess. Tän näköiseksi ne erottaa. Ja no Princess näyttää täältä. Ei taustatarinaa. Ja en ole rodusta varma. Tää oli friisiläinen, mutta ei ole kyllä enää, kun sitä saa harmaata niin paljon. Sitten mennäänkin isoon tammatarhaan. Ja sitten siinä olisi kaikki hevoset. Löytyy suklaa, itse maalattu, ei taustatarinaa, enkä ole rodusta varma. Tai siis itse maalattu, en ole keksinyt mitään hyvää rohtua, mikä täällä sopii, mut tämmönen ihan ok, kiva, iso hevonen. Löytyy Lydia. Ja ei taustatarinaa, ihan semmonen basic, tämän en kerro, koska se on vaan semmonen, että syntyi tuitallille ja jne. Au. Joo, enkä ole rodusta varma. Löytyy Lilli. Ei taustatarinaa, koska täällä ei vaan oo. Ja sitten no, Tamma asustaa isossa tammatarhassa. Ja aika villi luonteinen. Löytyy Brianna. Iso, raskasrakenteinen hevonen. Ja en ole rodusta varma, eikä ole sillä taustatarina, mutta se on ihan pieni jännittävä, jonka mä voin kertoa seuraavassa videossa iltahämärällä. Tai siis kohta on iltahämärä, mutta mä kirjoitan kohta. Tai sitten seuraavassa videossa. Tämmönen ihan minihäntä. Ja no, ei mitään erikoisempaa. Tää vaan iso, raskas, rakenteinen hevonen. Millä ei oikein mene mikään. Riimu, suitset, satula. Kaikkien haluama, himoama sleisponi. Kai ainakin jossain kahtii kaikki mun kaverit ainakin himosi tätä. Edelleen mun kaverit, 13 kaveria, edelleen himoo tätä hevosta kautta ponia. Ne on siis pyytänyt tätä vuokraan multa, mutta ei näitä sabra. Windy on ollut meidän kausarissa joskus, mutta mä en ole vaan julkaissut sitä. Tai no on, mutta se ei enää tallessa. Tai kun se kanava poistettiin, koska mä olin mukaan liian nuori, kun mä tein Ante. Okei, sitten tuli varmaan 5 vuotta, kun se julkaistiin se video, että ei siinä mitään. Mä olin sillä ehkä 8, en mä muista. Mut aika nuori olin, et ei siinä mitään, mut tämmönen ihana pieni Windypony. Enkä oo rodusta vieläkään varma. Apua. Joku meidän hevosta oli Haflinger, mut en muista kuka. Mut joo. Sitten tulee vikkahevonen, sit on vielä 2 eläintä, 3 muuta eläintä. Fannilla on aika traaginen taustatarina. Ja sekin kuuluu. Tai siis myöhemmin seuraavassa videossa. Vuonohevonen, Tamma. Seukkaan Allenkaa. Mut joo. Meillä olisi joskus sellainen lyhäri elokuvakuvaus, mutta ei meistä koskaan sitä valmiiksi. Mut joo, tällainen ihana pieni poni, hevonen. Mut joo, siinä oli kaikki hevoset, mut sit vedetään ihan 3 muuhun eläimeen. Okei, nyt tulee aika pieni eläin. Tulee Pedro. Lilla pikkuinen kisu. Oi. Okei, niin se tippu. Okei, tossa. Okei, mut tää on semmonen ihan pieni kissanpentu nimeltä Pedro. Ja no, tällä ei oo taustatarinoita. Tää on vaan tämmönen pieni kissa. Sitten tulee meidän ensimmäinen sleiskoira, Fifi. Pieni chihuahua, ei taustatarinoita tai mitään erikoisempia. Mutta kun vaan se, että syntyi, tuli tallille ja no, jatkoi elämänsä normaalisti. Ja no, takotteli tällä puoliksi vähän niinku taivasta. Tää on tämmönen ryhdikäs, seikkailinhimoinen koira. Ja ei sitäkään sit se enempää. Sitten tuleekin Bablo.
Mä tiedän, että on kyllä tyttö. Me annettiin jossain kohtaa meidän tytön nimi. Mut sit me unohdettiin sen, että nyt se on ollut aika pitkään Pablo. Mut joo, me vaihdetaan kyllä tänne nimi. Voit laittaa kommentteihin nimihetoksia tälle koiralle, koska on tyttö. Ja joo, ei taustatarinoita. Normaali. Dalmatialainen. Ai niin, Pedrosteetsomaatiainen. Mut joo, tästä koirasta ei enempää. Siinä olikin kaikki sleishevoset, eläimet. Ja no, ei siinä muuta kuin näkemiin.